Hyvät katselijat, tämä on Suomi. Se on nyt 50-vuotias. Happy birthday to you. Juuri tässä näimme 16 aaria maanviljelijä Hulkkosen mets. Oho, roska meni silmään. Tämä taas on Helsinki, Suomen pääkaupunki, Itämeren tytär. Tämä taas on maanviljelijä Hulkkosen tytär. Tämä taas on maanviljelijä Hulkkosen poika, mutta hänestä lähemmin seuraavassa elokuvassa. Tämä on Ruusu, Rosa, Kevitee. Tämä taas on Suomen kansalliskukka Kielo, Violis Finlandia. Suomessa on 60 000 järveä. Tässä yksi niistä, Tarvajärvi. Anteeksi, kuinka? Ei mitään, jatkakaa sukellusta. Jaha, kiitos. Olemme nähneet muutamia rinnastuksia, niin näemme nytkin. Mutta kuten sanottu, tämä on Helsinki. Valitkaamme täältä ihmisvilinnästä joku tyypillinen suomalainen veronmaksaja. Esimerkiksi tuo. No, ei nyt sentään ihan noin tyypillistä. Mutta tuo. Hei herra, odottakaa hetkinen. Hyvätkääs ilmaan. Kiitos, odottakaa siinä. Ja luultavasti tilanne ratkeaa aivan näinä päivinä. Kotimaan uutisia. Tänään saapui maahamme toisen polven Amerikan suomalainen dollarimiljoonikko William Nurmi. William Nurmi on Suomesta vuonna 1920 Amerikkaan muuttaneen Vilho Nurmisen poika. Suku on nykyisin huomattava tekijä Yhdysvaltain talouselämässä. Nurmisen suvun varallisuus pohjautuu öljylöytöihin, tarkemmin hiusöljylöytöihin. Suvun tunnuslause onkin, käyttämällä Nurmen hiusöljyä tukkane kasvaa kuin nurmikko. Miljoonikko Nurmen seurueeseen kuuluu muun muassa hänen sihteerinsä Miss Smith ja hänen henkivartijansa Luigi Cravatto. Ja lentokentällä ojensi Mr. Nurmi lahjan toimitettavaksi presidentille. Hänen vierailustaan valmistetaan valtion kustannuksella elokuva, joka on samalla tarkoitettu Suomea esitteleväksi mainosfilmiksi ulkomaita varten. Elokuvasta tarkemmin sanomalehtikatsauksessa. Näkemiin, herra presidentti. Hello! Siinä se nyt oli. Niin oli. Se oli vain väärin tehty! Kerta kaikkiaan! Niin, mutta... Ei tuollaista voi esittää! Niin, Suomen mainos ulkomailla mukaan. Niin, mutta kun se William Nurmi sotki kaiken. No miksi häntä ei ohjattu kerta kaikkiaan? Niin, mutta kun keskittiin kuvata salaa kaikki, mitä hän tekee, ja siinä se nyt oli. Me korjaamme sen. Hankimme tavallisen kadumiehen. Tyypillisen veronmaksajan. Meillä on terveet mielipiteet. Hyvät herrat,
Hänet on jo etsitty. Hän odottaa ulkona. Olkaa hyvä. Joo. Kerta kaikkiaan. Me ollaan tehty semmonen Suomea esittelevä 50-vuotisjuhla-elokuva, joka esitetään kaikissa sivistysmaissa ja Suomessa. Jaha! Jaha! Mä näinkin siitä uutisissa. No entä sitten? No siitä tuli kerta kaikkiaan pähkähuuto. Miten niin? No siinä esitetään asiat juuri niin kuin ne Suomessa ovat. No mut sitähän se on ihan surkea. No ei se nyt ihan surkea ole, mutta sitä täytyy vähän korjata. Aivan niin. Me aloitimme kuvaukset heti kun hän saapui Amerikasta. Kukka valtiovarainministeriöltä. Thank you. Dear Mr. Nurmi, teidän ohjelman on tiukka nyt auto. Ja heti lentokentältä lähdettyä levittäytyi vieraan silmien eteen suomalainen maisema kauneimmillaan. Aluksi vieralta tiedusteltiin, mitä nyt pidätte Suomesta. Ja kaikkien hämmästykseksi vieras vastasi selvällä suomen kielellä. Very nice. Ja tunnemme suurta liikutusta siitä, että olette saapunut tutustumaan isienne karuun, mutta köyhään synnyine kehtomaanne. Eikä pienin liikutuksen aiheemme ole suinkaan se, että olette auliisti luvannut myöntää varoja työttömyyden tukemiseen maassamme. Olemme liikuttuneita myös siitä, että te tutkitte investointi- eli sijoitusmahdollisuuksia täällä Suomessa. Toisin sanoen, teidän valtava omaisuutenne tulee osaltaan auttamaan Suomen talouselämää sen nousussa. Aivan niin, ehdottomasti. Minäkin olen ihan liikuttuneessa tilassa. Kun vain ajattelenkin, että teillä on niin paljon rähnää ja meillä ei. Ja uskon, Mr. Nurmi, että meidän hallituksemme ja teidän rahanne pääsevät miellyttävään yhteistyöhön. Ja sitten saunaan. Tässä modernin arkkitehtuurimme suursaavutus Tapiola. Ja tässä tapiolalaisten ylpeys, Lauttasaaren vesitorni. Tapiolan uimahalli. Tapiolan suihkulähde. Tapiolan liikenneympyrä. Ja tässä onnellinen tapiolalaisperhe oman talonsa portailla. Ja sitten tapiolalaiseen saunaan! Olkaa hyvä. Kiitän. Kastan täten Suomen laivaston lippulaivan William Nurmi kakkoseksi. Mitä saunaan, hyvät herrat! Mistä Nurmi muuraa kirjailija-instituutti Aleksin peruskiven? Ja sitten saunaan! Ja nyt Mr. William Nurmi vihkii Lauttasaaren vanhan sillan. Ja nyt saunaan! Sibeliuspuisto. Paavo Nurmen patsas. Suomalainen sisu. Jumalauta, saatana! Et pane kaulaa kotikontuja lihalla, perkele! Jämpi on niin perkele. Jumalauta.
Pörkele, kyllä jantti on niin jumalauta. Pörkele. Ja sitten kelluvaan kesätynnyri saunaan. Eduskuntatalo. Kansallismuseo. Mannerheimin patsas. Nyt menemme kaikki saunaan! Presidentin linna. Lasten linna. Aikuisten linna. Väinö linna. Ja nyt yösaunaan! Sehän oli rautasta jätkä. Siinähän ne tärkeimmät nähtävyydet olikin. Mut kuulkaa, maaottelumarssi siihen pitäis saata ja talvisota. Se oli kuulkaa rautasta kollaalla. Mä olin tässä ja panssarit rupes paneen tuolta kohtia. Niin, kyllä se minustakin tähän saakka asiallista on, mutta... Mä tiedän, ne rupes tokaan saunan päälle. No ei, mutta... Räsyn pokalta vai? Mitä hän oikein tarkoitti? Ilmeisesti löylyn lyömä. Aivan, mutta hyvät herrat, asian täytyy pysyä salassa, ei tietoja lehdistölle. Se on totta muussa tapauksessa. Mä pelkään, mistä Jormi julistetaan syy takettavaksi, kun silloin pystyy lainaamaan rahaa valtiolla. Ja silloin menee valtion rahatalous taas päin männikköä. Korjaan Koivistoa. Anteeksi. Torrakan kuule tällä tavalla nosti, kuule, kun mä latasin katon, niin en minä huomannut sille toinen takana. Molemmat meni kuule saman... Juu, älä nyt kun mä kerron kuule. Molemmat meni saman tien, mutta ei sillä mitään väliä. Vallesmanni oli mukana. Räsähti! Siellä on hirvi! Tuulta! Saaretta! Tilaus sarvista! Juolta mennä! Vasemmalta! Anna se oikealle kaarto! Tavalliset. Hirveän hyvä juoma. No niin, vai tippis. Kirppis. Sama.
Kiitos. No niin, kiitos. Kiitos. Kesä metsi. Ei tuo! Jai, tahtun hirvi. Tyttäni, tyttäni mul. Hei, tuolla mene! Käpy maha alla. Olihan siinä realismia. Eihän tuollainen käy. Vene täytyy saada esiin Suomen metsien romantiikka. Ja sillä lailla, että ulkomaalaiset ryntävät Suomen ja täyttävät Suomen metsät. Kuule, oli sitä silloinkin mettä täynnä ulkomaalaisia. Kun pantiin tosta vähän feesteellä turistipalvelua, niin hotelli tyhjä. Ei. Metsiin täytyy saada romantiikkaa. Saanko laskun? Voi, meidän maassa me ei kiinnitetä huomiota sellaisiin pikkuseikkoihin. Welcome, welcome, welcome to Finland. It's not expensive for you. Expensive for you.
parhaita. Anteeksi, saisinko hieman häiritä? Täh? Niin, jos minä saan esittäytyä, minun nimeni on William Nurmi. Jos te voisitte ystävällisesti antaa minulle vähän ruokaa ja vaatteita, Juusi, niin minä kyllä korvaisin vaivanne ruhtinaallisesti. Minä olen nimittäin Amerikan suomalainen hiusöljymiljonääri. Just niin! Öljymiljonääripä hyvinkin! Aivan oikein, mutta nyt vähän heikoilla, kun ne kaupo käyn. Hyvä vitsi. Kaveri. Mäkin oon käyttänyt tätä samaa kikkaa joskus, mutta mä oon noin paksuun viittinyt edes yrittääkään, että öljymiljonääri. Kuule, mä oon aina esittäytynyt agronoomiksi, kyllä silläkin joskus sapuskaa irtoo. Jep, katetaan pöytä. Kikka 5, ruokaa 5. Hei kulkurit, tulkaas tänne! Kuulkaas neito, en minä ole oikeastaan kulkuri, minä olen agronomi. Oho. Ja minä olen toimittaja Kielo Joki. Kerta kielon päälle! Mikä sille tuli? Ai ai, taisi käydä pahasti nyt! Mitäs me nyt tehdään? Viedään se jonnekin! Kaasupohjaan! Tämä on skandaali. Herra puheenjohtaja, tämä on skandaali. Mitä me nyt teemme? Herra puheenjohtaja, saanko puheenvuoro? Olkaa hyvä. Ensiksikin lienee tullut todistetuksi, että tämä on skandaali. Ja toiseksi, herra puheenjohtaja, mitä me nyt teemme? Komitean yksimielinen päätös lienee, että Mr. Nurmi on kadonnut. Herra puheenjohtaja, saanko puheenvuoro? Olkaa hyvä. Ehdotan, että hänet on löydettävä. Erinomaista. Se virkos jo.
No hyvä, että käynyt pahemmin. Joo, kiitoksia vaan avustaneehti. Voidaanko me olla avuksi? Kyllä, jonnekin tänne on kadonnut rikas amerikkalainen. Oho. Ja minun pitäisi tehdä hänestä haastattelu. Oletteko nähneet hän? Joo, kyllä on nähty. Missä? Tässä me se nähtiin. Joo, se oli niinku tässä näin. Tässä? Joo. Tässä me se nähtiin, joo. Tässä, joo. Tässä se oli. Entä se tuli tuolta pusikosta ja siikas meitä näin. Siis se rupesi raavimaan itse näin tässä. Sitten rupesi hyppimään näin niinku apina, joo. Sitten tuli ja pyysi pähkinöitä. Pähkinöitä, pähkinöitä. Onko se mahdollista? Kyllä. Minä kuulin, että Mr. Nurmi olisi vähän, sanoisinko, sekaisin. Herra puheenjohtaja. Niin? Ehdotan, että tämä on skandaali. Nojautuen aikaisemaan päätökseen ehdotan, että julkilausuma hyväksytään. Asian arkaluontoisuuden vuoksi ehdotan suljettua lippuäänestystä. Kannatetaanko? Ehdotan suljettua lippuäänestystä siitä, ratkaistaanko asia suljetusta lippuäänestyksestä avoimella äänestyksellä vai suljetulla lippuäänestyksellä. Vastustan. Kannatetaan. Ai niin, mitä? Vastustan suljetun lippuäänestyksen kannatusta. Kannatan suljetun lippuäänestyksen vastusta. Asia ratkaistaan suljetulla lippuäänestyksellä. Olisikohan juustopiirakka mitä? Meni hankintaan. Jaahas. Jaha, niin. Poikisinpa tässä vaan ohi menen kysäisemään, onko talossa sattumalta töitä? No mitä sitä sitten osaa taas? No sanoisinpa, että erilaisia hommeloita on hommeloitu. On hommeloitu maataloushommeleita, on puuhommeloita hommeloitu. Kuinka se on koneiden kanssa? Osataanko niitä käyttää? No jaa, uintipuinti ja... Uintipuinti ja heinähommeleita on tehty. Niin, mihinkäs me jäätinkään? Olisiko se talossa töitä? Äänestykset ovat päättyneet. Niiden tuloksena olemme päättyneet lähettää salapoliisin etsimään William Nurmea ja saattamaan hänet hellävaraisesti ja huomiota herättämättömästi ihmisten ilmoihin. Mitä mieltä olette päätöksestämme, Mr. Nurmen sihteeri, Miss Smith? Well, erinomaista. Entä te, henkivartija Luigi Cravatto? Cravello, Cravello! Hakekaa hänet tänne heti! Presto! Että pääsee suojelemaan hänen... henkeään. Sisi, juuri sitä. Sitä paitsi viime kuun palkkaa maksamatta. Pronto, andantes on pronto. Hyvä. Ja salapoliisi, oletteko ymmärtänyt tehtävänne? Kyllä. Halo? Mr. Nurmiko? Hetkinen vain. Menen juuri noutamaan hänet. Oh.
tuo on kerta kaikkiaan epäesteettistä. Lantaa hienostuneessa elokuvassa. Tämä kohta on siistittävä. Ja nyt pojat perinteellisiin suomalaisiin talkootansseihin. Vain yksi katseistasi kipeästi koski. Ei voinut sydämeni koskaan unohtaa. Kun kerran kyynelhelmin kastui helmin poski. En enää helmin kyyneleiltä rauhaa saa. Mä silloin taipaleelle lähdin ja jäin tuskaan. Ja muistan kauniit silmät kyyneleiset vain. Ei enää koskaan saavu rauha unohduskaan. Kun helmin kyyneleiset silmät nähdä sain. En saa siis helmin kyyneleitä unohtaa, niin kauan kyynelhelmet kimaltaa, kun kyyneleistä helmin auhan teit. Niin helmi silloin rauhan veit, vain yksi katseistasi kipeästi koski, ei voinut sydän... Tämä ei käy. Minä ja hallitus olemme kansantanhujen kannalla. Niet! Kyllä tanko on poikaa kunnit. Ei siinä oltava meno päällä, se menee ulkomaille kuin häkää. Vaadin kansantannuja! Tanko rauta! Koskaan unohtaa, kun kerran kyynel... Go-go-ta! Kansantannuja! Tanko! Helmin kastui, helmin poski. Go-go-ta! Kansantannuja! Tanko! Go-go-ta! Kansantannuja! Tanko! Go-go-ta! Kansantannuja! Tanko! Go-go-ta! Tuota, jollei Nellä ole mitään sitä vastaan, niin ehkäpä voimme pisteytyä tuossa heinävarastossa. Päinvastoin. On nimittäin paljon asioita, joista ihmisellä ei ole mitään tietoa, mutta tuolla sisäpuolella minä voisin näyttää niistä muutamia. Ihanaa. Otettakoonpa vaikka esimerkiksi elämän synty. Luontoäiti on huolehtinut kaikesta. Vietit määräilevät sekä ihmisiä että eläimiä. Niin, varmahan. Otettakoonpa vaikka tämä heinä, Grand Coulee Chirping. Luonto on tehnyt mehiläisestä elämän jatkajan. Ehkäpä otan hieman paremman asinnon. Kerron sinulle, kuinka siitepöly leviää kukasta kukkaan. Niin, varmahan. Jospa esittäisin tämän käytännössä. Siispä kertaan vielä. Kukasta A lentää mehiläinen kukkaan, B jääden siihen imemään mettä. Onks tässä nyt kaikki? Ei suinkaan, kuuntele. Mehiläisen mukanaan tuoma siitepöly hedelmöittää kukaan B. Meikö sä mun kanssa naimisiin? Totta kai. Sen jälkeen mehiläinen lentää kukasta B, kukkaan C. Onneksi olkohon molemmille. Tässä ruvetaan viettämään häitä. Kenenkä? Teirän. Me kuultihin kaikki ja loput arvatahan. Kuus sisko on tässä laros naitettu samalla tavalla. Lähdetään sovinnolla. Hei, mikä tuolla? Eiköhän ruveta vihkimöhän. Hei, nyt tuloo! Jää! Hei, nyt tuloo!
tuloa! Oi saamari vihkuun. Mä menisin joutua naimisiin, mutta sä pelastit mut naisen kynsistä kuule. Kiitos sinulle. Kuule, mä oon niin kiitollinen, kuule. Kuule, toivo kolme toimusta, kuule mä oon niin varakas kuule, että mä voin toittaa kuule kaikki sun toiveesi kuule. Toivo kolme kertaa, toivo. Heppäjärve. Mikä olikaan seuraava toivomus? Haha, mä tuun kertomaan sen sinne, hei! Selvä! Uskokaa nyt, en minä oo nähnyt sellaista miestä. Ja jos te kerran ootte salapoliisi, niin ettikää mun kanan. Multa on kadonnut yks sellaan. Kyllä mä vielä sen ymmärrän, että sinä kanaa haluat, että viininkin piti olla vuosi kertaa 57, se vaikutti jotenkin niin kuin yliammutulle, sanoisinko. Minusta oli yliammuttua se, että kun minä halusin kanaa, niin minun piti se itse varastaa. Joo, mutta minä etsin sulle kanatarhan valmiiksi. Niin kuin sovittiin. Joo. Mikä hätänä? Do you speak English? Anteeksi, ettekö puhu englantia? En hemmetissä, en halaistua sanaa. No ehkäpä minä voin toimia tulkina sitten. What did you say? Do you speak English? Jaha, tämä herra on rikas jenkkituristi ja haluaisin tietää, onko se lähistöllä hyvää loistoluokan hotellia. Ahaa, minä ymmärrän. Här. Två kilometer. Förstoni? Kato perkeva, on se jenkki. En olekaan nähnyt vielä Ymmärsikö se? Voo, kilometriä, voo. Hetkinen, minäpäs tulkitsen. It's a very good hotel 2 kilometers forward from here. Thanks. Se taisi ymmärtää. Mä olin Ruotsissa vuonna 52 ja ymmärtin ne sielläkin. Joo. No hypätkää kyytiin, mä oon menossa sinne samaan hotelliin. Kiitos. Thanks. Oi perkele, vai on se jenkki? Oh. Joo, ne on kovia poikia ne. Joo. Voi perke, mikä siellä nyt tuli? Ja mulla on kiire. Konferenssi alkaa puolen tunnin päästä. Kuulkaas, jos saatte tämän rukin käyntiin, niin tuokaa se sinne samaan hotelliin. Mun täytyy mennä juosten, että mä myöhästyn. Jos ette saa käymään, niin jättäkää se tähän. Minä tulen hakemaan viikon päästä. Hei! Selvä, kiitos. Panin perunan pakoputkeen. Kato perke! Kuule, nyt on auto, mistä rahaa saatais? Se on kuule helppoa Suomessa. No. Heittäydytään vaan ulkomaalaisissa, kyllä rahaa tulee. Arvoisa yleisö, nyt on tarjottavissa teille jotakin suurennista ja suurta. Nimittäin paikkakunnan on saapunut Ranskassa kovin tunnettu Sanson laulaja, jonka nimi on Monsieur Pierre Dumas. Tervetuloa! Merci, madame. Andrabe, madame. Na ni un peu d'amour. Merci, madame. Merci, madame. Un peu de sous l'amour, madame. Merci. Adieu. Anteeksi, missä on täällä Olavinlinna? Tuossahan sitä on pietty.
Täällä muuten kummittelee. Älä saatana. Kuopion kaupungin talo. Kalakukko. Vilkasta torielämää kuuluisalla Kuopion torilla. Velimies. Siskolikat. Puijon pyörivä torni. Muuten kiva torni, mutta pyörii vähän hitaasti. Eiköhän oteta vielä kierros ja lasku. Joo, mutta nopeammin. Neiti, lisää kaasua! Mainitsin äskeisessä puheenvuorossani, niin tämä on Turku. On historiallisia nähtävyyksiä. Jussi! Ristiretkulaiset tulivat tästä. Tuliko tuon ristiretkulaiset tästä pani Suomeen näin? Ristiretkulaiset tästä. Tämä on lieves tuore. Tampere on kuuluisa kauniista tytöistään. Jokos Kajaani pian tulee? Kohta. Jokos Kajaani pian näkyy? Häh? Just tämä eetti sen läpi. No aja nyt hemmetsi se hiljempaa, että kerkii näkemään. Hei, hei, kato, kato tuo tuolla, se on Haaparanta, se on Ruotsia. Aha, vai on se Tomma? Tulipahan sekin nähty. Lähetä. Tämä on Rovaniemi, Pohjolan Pariisi, napapiirin vartija, Lapin portti. Onko tuo tunturi iso? Vertaapa tulitikkurasiaan. Onpa se iso. Ja korkea. Lapin hulluus voi iskeä koska tahansa. Lappi on kuuluisa rikkauksistaan. Lapin kultaa huuhdotaan edelleenkin. Jokainen tosin huuhtoo omalla tavallaan. Anteeksi, teitä pyydetään puhelimeen. Nonni, kuntithan kiersi koko Finlandia. Minulla oli kuulkaas rautaset nähtävyydet, mut niin oli Kollaallakin. Kuulkaas kerrankin, kun vihollinen hyökkäsi. Mä huusin pojille, että... Ollaanpa tarkkoina, pojat, niin, sillä lailla. Rahikainen, pannaanpa pie piiloon, niin, sillä lailla. Pojat, pannaanpa kortit pois, Rokka.
Otetaan parokka pyssy ja ammutaan. Riitaoja! Tulikos pantua kahtet villasukat? Joo, pakkanen panee. Riitaoja tekee sitten samaan, kun pääsee kotiin lomalle. Kyllä se siitä tasottuu. Nyt hyökätään! No, hus! Hus! Antaa mennä! Hus! No, niin ei saa etuilla! Vaan täytyy antaa muittenkin hyökätä, ei tämä mitään Lahtisen oma sota ole! No, nyt siellä! Honkajoki! Hyi, tuhma! No, jos ei Sinisalo huvita, niin mennäänpäs kassan kautta. Sillä lailla, alokas Keinonen. Te pääsette vielä pitkälle, sanokaa minun sanonneen. Mikä se siihen tussa? Ai se ei olekaan omia, heitetäänpä takas. Sillä tavalla. Sehän boksahti. Lahtinen! Eipäs nyt niin pitkälle hyökätä. Eihän tämä mikään kaukoparti ole. No niin. Honkajoki! Mennäänpäs nyt pois tieltä, että Riitaojakin saa yhdesti ampua. No! Eipäs kirjoitella siellä koko ajan. Pannaanpäs kynä pois ja ammutaan. No linna! Eikö sana kuulu? Ei, kun nyt! Tämmöstä siihen pitäis enemmän saada, tämmöstä rautasta. Kollaat! Halo? Mitä? Paavo Nurmiko? Ei, tämä on William Nurmi. Nurmi, kyllä. Juhu, ei se mitään, olkaa hyvä vaan. Mitä? Juu, tottakai jo. Ei se... Juu, sattuuhan tällaista. Tottakai, niitä on hyvin monestattu näin. Niin sitten... No, aivan oikein. Juu. No, no älkää nyt enää valitelko. Tämä on hyvin tavallista tällainen harhasoittelu. Katsokaa, jo tilastojenkin mukaan 1/10 on harhasoittu. Aivan oikein, juu. Totta kai, näin on asia. Niin, ja sitä paitsi katsokaa, minä olisin muutenkin tullut käymään Helsingissä. Juu. Niin, ja sitä paitsi minua pyydettiin puhelimeen, että tämähän meni ihan siinä samalla. Totta kai. No niin, paljon... No voi hiivatti, no älkää usko nyt, ei tämä nyt mitään haitanut, ei tämä haittaa mitään, niin, ei haittaa mitään, juu, totta kai. No voi perkeä, älkää nyt enää pyydelkö anteeksi, ei teidän sormessa mitään vikaa ole, se ollut vaan väärässä reijässä, ymmärrättekö, just niin, enhän minä hermostu, minähän pyydän vaan anteeksi, mä oon saattanut väärään numeroon, niin, voi helvet. Kuulkaa, mikä teidän nimi on? Minä tulen puhumaan asiasta vähän tarkemmin. Satu Österin, kiitos! Satu! Halo! Nyt se katkesi. Mr. Nurmi! Niin, mitä asi? Jaa. Kunnamaamme... taloudellisissa piireissä vuonna 1846 heräsi tarve lailla säätää maamme taloudellisen kehityksen jatkuvat edellytykset. Ja kun vuonna 1847 teollisuutemme pääoman tarve osoitti ensimmäisiä elonmerkkejään, havaittiin tarpeelliseksi kaikin mahdollisin tavoin turvata luottamus. Kyllä on kuule pitkäpiimäisen tuntusta porukka. Tässä huomattiin kuitenkin vuonna 18... Kyllä täällä on kuule hemmetin kuuma. En olisi tosiaan uskonut, että sä oot miljonääri. Kotimaiset teollisuusyritykset voisivat satunnaisten maksuvaikeuksiensa vuoksi vähitellen joutua ulkonaiseen... Kyllä on jäykkää touhua. Toivoisinpa tänne vähän vaihtelua. Aha, tuo oli kolmos toimus. Tosiaankin vaihtelua tänne pitää pikkusen saada.
Ja herrat muuten tekee sitten niin kuin käsketään, tää lainaa ei tuu. Ai joi, vaan on täällä pikkusen kuuma. No, pannaanpa aluksi sitä pikkusen niinku tuuletusta. Tämä on hyvä. Hetkinen vain, noudan tälle pari. Vuonna 1891 Torkkuen! Voitin sanoa! Nyt ollaan oikealla jäljellä, pojat! Ette ole jollain tapaa saavuttaneet rahalatkaisun rahataloudessamme. Siis sellaisen... Ja sitten herrat, lasit pöytään! Olisi voinut kutsua no. Vaikkapa omavaraiseksi. Tosin eräillä aloilla nyt tuotto supistunut. Ja sitten saunaan! Mutta teollisuuden haaroilla, joihin kylläkin aikaisemmin viittasin, oli tapahtumassa, tai ainakin niin voitiin olettaa, huomattavaakin kehitystä. Kerta kaikkiaan! Pieleen meni. Kyllä. Voisitteko te tervejärkisenä miehenä auttaa meitä? En! Sitä paitsi mulla on kiire maitokauppaan, tsau! Paitsi mä tykkään tämmöisistä elokuvista. Tsau! No niin, niistä päästiin. Mutta tiedätkö muuten mitä varten minä olen tänne Suomeen oikeastaan tullut? Joo, sun pitäisi vipata valtiolle rahaa ja pönkittää sen talous. Sehän on ihan pikku juttu. Ainahan tänne voi muutaa milleri huita sitten velostaan pääsevät, mutta on olemassa tärkeämmekin tehtävä. Mikäs se on? Kuule, en voi tässä vaiheessa vielä paljastaa, mutta lupatko auttaa? Totta kai, ei mulla ole tässä niinku tärkeämpääkään tekemistä. Let's go! Tä? Let's go! Mitä se tarkoittaa? Lähdetään! No lähdetään, mutta sano ensiksi, mitä se let's go tarkoittaa. Valtioiden sanon journalistian kuin tämä! Pienien rikon tarvallinen sanon! Suomalaisesti pyörän champagne! Pienen rikon tarvallinen sanon! No, se siitä. Se meni justiin niin kuin meihin. Kyllä nyt tämä näytteleminen saa riittää. Et säkään mikään järjivä näyttelijä. Ei tuolla sinunkaan taidolla pääsis kuin korkeintaan kaupunginteatteri. Varmaan kuin partaliaa teokas. Okei, nyt! Vella, mia kaara, mä tiedän mitä tehdään. Vaaditaan hommia, ha? Mä rupean sihteeriksi, ha? Sä rupeat henkivartijaksi, mutta aivoon tää duuni. Mamma mia, mafia, kova duuni, snadi liksa, snadi au! Kuules nyt, Luigi Cravatto! Sinulla ei ole ollut minkäänlaista hommaa täällä Suomessa sinä aikana, kun Mr. Nurmi on kiertänyt maalta. Well, well. Sen kuin vain olet maannut laiskana ja nostanut korkeata palkkaa. Si. Mutta entäs Chicagossa? Sempre tirare. Aina ammutaan. 6 kertaa. Perfetto. Minä muistutan vähän ulkomuodoltani Mr. Nurmea. Sen takia ampuu aina mua, helvetto kampaari! Oikeastaan mä muistutan Nurmea enemmän kuin Nurmi itse. Identificato. Hello? Niin? Aivan. Ymmärrän. Täysin valtuuksin. Ymmärrän. Aivan. Over. No niin, Luigi. Tästä lähtien sinä esinyt miljonääri William Nurmena. Täysin valtuuksin. Come? Niin, jostain syystä mistä Nurmi haluaa pysytellä jonkin aikaa poissa kuvasta. Ja nyt ihmiset täytyy saada uskomaan, että... että sinä oletkin miljonääri William Nurmi. Täysin valtuuksin. Täysin valtuuksin. Mamma mia! Supino! Supino! Raha, raha.
rahaa, vihdoinkin rahaa, ja sitä minä osaan käyttää. Kravello, sekretääri sekretääri, ensiksi järjestätte minulle lehdistä vastaanoton. Sen jälkeen tapaaminen, bello, miss Suomen kanssa. Uima-allas täytetään champagnella. Sen jälkeen, sekretääri, peruutatte tapaamiseni pääministerin kanssa. Peru. Perkeletto. Niin, Mr. Nurmi, miksi salasitte todellisen henkilöllisyytenä näin kauan? Kavello, kavello, elä rikkailla noikkuumme. Kuka onkaan tämä leidi seurassanne? Miss Suomi, vuodelta 1922. Leelia Liimatainen. Leelia. Mamma mia. Missä henkivartijanne nyt on? Ei kannata! Oot roppus oli. Vaarallisen työn lisä, hautausavustukset, lesken robo vakuutukset. Yritin suojella henkivartijani henkeä. Me vaihduimme rooleja. Minua ammuttu 6 kertaa. Perkeletto! Kaikki ampuu. Al Capone. Nitti. Nessi. Tissi. Luki Moreno. Linnosvuo. Mamma mia. Valokuvaaja, stupidos, fotografios. Se törppö, pian tämä arvat. Tässä on vielä selvittämistä. Neiti, yksi vissu. Neiti! Onkohan mahdollista saada 2 hookri-kookri-kokteilia? Hookri-kookri? Mitähän siinä on? No siinä on niinku puolet hookria ja puolet kookria. Siis 2 hookri-kookri-kokteilissa on yhteensä 1 kokonainen hookri ja 1 kokonainen kookri. Se tuodaan Englannista. Ymmärrän. Tuleekohan siihen olivi? Ei missään tapauksessa. Sitten meillä ei ole sitä. Äkkiä perään! Luigi Cravatto, wake up, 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 up. You're the most beautiful man in the world. Luigi, Luigi Cravatto. Wake up, Luigi, the most beautiful. Oh, buongiorno, buongiorno. Pedicure, Mr. Cravatto. Pedicure, Mr. Cravatto. Well, Mr. Cravatto. Teillä on tänään kiireinen päivä. Niin on. Kello 9.30 kaupunginvaltuuston vastaanotto kunniaksenne. No, eikä. Uuden tulitiku tehdään ensimmäisen rasian avajaisen. No, eikä. Laivastovierailun vastaanotto Riihimäellä. No, eikä. Lounas, kello 14. Si, käypi. Nurmisuvun säätiön säätökokous. No, ei käy. Liivimannekini kurssin avajaiso. Si, bravo, bravissimo, bravississississimo, bravo, tissimissio. Totta kai se käypi, si. Hiusöljyyhtymäinen informaatiotilaisuus kauppavaltuuskunnalle. No, eikä. Illallinen Miss Suomen kanssa. Si. Tää on hieman nuorempi kuin viime kerralla. Mutta tehän olette aina vaatinut vanhaa vuosikertaa. Käsekoittako viiniä ja naisia? Minä teen sen itse. Miksi luotinkaan Yrjänään, koska Tom on täällä?
e cantarelli dolce al capone Machiavelli. Bella, bellissima te cantarelli dolce al capone Machiavelli. Bella, bella! Zuppido, zuppido! Bella, mia cara, andante a razzo, allergo, per favore! Mitä voisin antaa sinulle? Siis mitä voisin lahjoittaa sinulle, oi sydämeni valtiatar? Mia cara, bella. Soldi! Soldi trappo, soldi! Oldi! Mulla onkin jo lista valmiina täällä. Jaha! Nyt, bella, mia cara, pieni kävely. Tunnelmallisessa metsässä. No enhän minä voi metsässä kävellä näillä kengillä, risut repivät. Risut repivät. Pronto! Minä järjestän asian, eivät revi kauan. Santa la via quo vadis! Ah!
kesä? Sakramento, mikä se kesä on? Kun minä sanon, että minä haluan nähdä kuuluisaa suomalaista talviurheilua, niin minä myös näen. Siis näen. Hyvät katselijat, tervetuloa mukaan seuraamaan näitä maankuuluja Nyrmi-hiihtokilpailuja, joissa osanottajina on koko Suomen parhaimmisto. Olosuhteet tulevat kisan kestäessä vaihtelemaan vesikelistä pitävään luistoon saakka, ja nyt kun lähtö on tapahtunut, lämpötila on plus 22 astetta. Nämä voimakkaat lämpötilavaihtelut aiheuttavat uudelleen voiteluja koneellista liisteriin, mutta luisto on vaihtelevassa kangasmaastossa yleensä hyvä kilpailijoiden kiertyessä nyt toiselle kierrokselle hevosen kenkään reunustavan tuhatlukuisen yleisön innostuneiden huutujen saattelemana. Paikka paikoin rata on hyvin kumpuileva, välillä on tasaistakin ja jyrkkiä laskuja. Väliaikaisemman kello löi 3 kertaa ja sitten se lähti. Ruokailuasemalla Melasniemi ensimmäinen, Aleksanteri toinen. Mustikasoppaa kaadetaan suuhun ja rinnuksille ja maahankin. Latu on ilmeisesti paikka paikoin heikosti merkitty, koska nousijan on jatkuvasti eksyksissä, vai oikaiseeko hän niin kuin entinen mies Holmen Kollenilla. Saapas nähdä kuinka tässä käy, mutta vaikuttaa siltä, että voitto tulee kotiin. Ai jai, kun on tasaista. Ratkaisulla hetkellä nousijana pyytää latua. Idän pikajuna kiskoo kiskoille 3 suoraan maaliin, voittajana jatkaen päivärahan jakopaikalle. Kunnioitettu Mr. Nurmi, pitkäaikaisten ja ylivoimaisten vaikeuksien vuoksi on maamme valtion talous joutunut tilaan, josta se voi pelastaa vain suuri ja pitkäaikainen luotto. Viitaten aikaisempiin keskusteluihimme, kääntyy valtio luottamuksella puoleenne äsken mainitussa asiassa. Vetoamme siis niihin helliin tunteisiin, joita te kannatte sydämessänne esiisienne köyhää, mutta varatonta maata kohtaan. Toisin sanoen, pyydämme teiltä rahaa. Cravello, Cravello, panaan pojille pari miljardia, preko.
Kirjoittakaa itse numerot, niitä on 10 sorttia. Ciao. Kiitoksia, kiitoksia. Minä olet vesalomallasi. Helsingissä Keurulle sukulaiset. Sitten ajattelin pistäytyä Kouvolassa Kaljalla, entäs sä? Minä otan kolmaan talvella. Kyllä sitä ihminen kesällä muutenkin jaksaa, kun on lämmintä, mutta talvella lomaa piristä on erittäin terveellinen, kun on pimeätä ja synkkää. Silloin sitä ihminen tosiaan kaipaa vaihtelua. Käynyt kentäs joskus kesällä mökillä? Totta kai se on hyvä ajatus. Ja nyt mistä Jurmi hiuseliö kaava? Onko siellä hyvät kalavedet? Mä sain viime kesänä 2,5 kiloa se haue. Ai, no sitten mä tulen. What a girl, what a girl. Eiköhän mennä jonnekin yhdessä, neiti. Juu, naimisiin. Jees, naimisiin. Hei, pst, mitäs tässä oikein tapahtuu? En mä tiedä, mut jännä oli. No hei. Jaha, tulipas kiire pappila. Luigi! Ciao. Vaimoni. Arrivederci. Bella. Che bella! Quella là! Ma vieni! Vieni, vai a casa! Vattene! Allora! Ma vattene! Fila a casa! Paus, kerkis lähti! Mä en ole enää 15 minuuttia tainnut koko touhusta yhtään mitään. Selvisikos teille? Jos selvis, niin kertokaa myöskin mulle. Ai ette ymmärtänyt. No minäpäs kerron. Kaikki alkoi siitä, kun ne saapui Suomeen. Se oli niin kauhean rikas, että kaikki ihan ihmetteli, kun se saapui tänne, mutta se oli niin kuin täältä kotoisin. Sitten ne rupes ojenteleen sille kukkia ja sillä oli joku nainen mukana ja ne oli tullut ihan porukalla sitä vastaan. Sitten ne lähti kuskaan sitä autolla ja näytti sille vähän Suomen luontoa. Suomi kun on saunamaa, niin ne veistää saunaan, kun se on niin terveellistä kylpeä. Kun sauna laajentaa ihohuokosia ja hikitipat pääsee pois ja sit ne vei sen syömään ja kyllä se söikin. Sitten ne meni taas saunaan ja uimaan ja sitten kun se oli niin kauhean suosittu, niin ne tuli kaikki sitä katsomaan ja se heilutti sille kättä ja se heilutti niille kättä. Ja sitten ne meni taas saunaan. Se ei löytänyt järjestä, mutta se uivaa ja polskutteli niitä lumipöllys. Mutta sitten se kyllästyi ja lähti kierteleen Suomeen ja se kierteli ja kierteli ja taas vaan kierteli. Mutta sitten se yksi lyhyt sanoi, että kyllä jätkät, romantiikka on rautaa. Mutta se toinen sanoi, että maaottelumarssi pitäisi saada. Mutta se kun kierteli, meni tekemään maataloushommeleita. Se kylvi niin kauheasti, että jyvät vaan ruiski. Ja sitten siellä oli yksi tyttö ja se tykkäsi siitä. Ja se tyttö rupesi suhtautumaan siihen vakavasti. Ja se tyttö alkoi katella sitä sillä silmällä. Ja niiden piti mennä naimisiin. Mutta sitten rupesi tulee härmähäjyjä ja ne otti halot ja naiset otti halot ja kaikki otti halot.
Ja ne toiset piti sillä aikaa kaikenlaisia kokouksia ja ne äänesti kaikista erilaisista asioista ja ne oli kauhean tärkeitä. Mutta se yksi lähti kaverinsa kanssa kattelemaan nähtävyyksiä, mutta se yksi halusi, että pitäisi saada talvisotaa mukaan. Ja se olikin semmonen itälänsiottelu, että molemmilla puolilla tuli kuolleita, mutta sitten se erotuomari keskeytti ottelun. Ja se yksi ulkomaalainen tahtoi tavata kaikkia missejä ja se järjesti hiihtokilpailut ja ne toiset tappeli laivassa. Ja ne tykkäs siitä niin, että ne meni stadionille jatkamaan, kun siellä oli enemmän sakkia ja niitä ajettiin kauheasti takaa ja toiset juoksi pakoon ja ne löi toisiaan nyrkillä ja vaihemmat meni taas karkuun ja sitten ne löi ja juoksi ja ne löi niin, että pienemmät rupes kaatuileen. Ahaa, no nyt mä ymmärrän. Tule, mennään. Minne? No naimisiin tietysti, sinnehän tässä on kaikki muutkin mennyt.